Vasemmalla, jos huomaa, että niin tuossa on semmoinen risti. Siinä on haudattu venäläisiä sotilaita. Tänne on vissiin raitistunut, kun ei enää kestä tuota juttua. Ja toimin museonjohtajana täällä. Ja niin kuin mä tuossa jo paljastin joillekin, että mä oon Limingassa ollut opiskelemassa 82-83. Kiskoa vaatteista, jos se on niin lahollu maahan. Kun kauempaa näin sohii, niin varmistaa sen, että se ei muta siis. Joo. Se oli semmoinen yksi herra Dunlop, joka sai sen patentin. Euroopan kohdalla on syväkokkeella, että alkaa sinut lankoja heittelemään sinne.